Tellillä. Tellillä, jo pelissä. Mihin aikaa? Me saatoin hyvin olla afki. Joo. Afku on hyvä tekosyy, kun ei kiinnosta. Mä käytän sitä kanssa. Sieltä kun se mystinen afkijakkara aina tulee, kun Anolle lähettää telli. Se aina kun joku pyytää johonkin, niin kautta afk. Penny. Penny palasiks vaan. Penny is dead. Tää on Blackfire. Meillä on autotäkkää. Se Sardini piti ottaa takaisin hotbarille. Sardini on ihan kiva. Kyllä Sardini ja hotbar, niin häpeä. Toinen pennu. Mihin tää aina Fire Island, jos tarvitaan jotain nopeaa. 4 000 Bill Goodman. Pennu. Pakaa pennu. Pennu on kiinni. Merkki. Tuokaa mulle merkki tänne pennun luokse. Haluatko sä sen nytten vai? Tuossa mä tien vaan. Vasatolla haluu Fire. Kiitos. Merkki räjähtää. Lämmittää. Tulee. Red Fire Revelation. Pasotolla taas. No joo. Pennu tulee. Merkki räjähtää. On syhti tällä kertaa tähän. Vastava. Red Fire ilman räjähystä. Ilman tuota... Revelationia. Pitta. Se oli hyvä. Hieno kytti. Blue Fire on täällä jossain skutsissa. Jos se mä tietäis tota sanaa etukäteen nyt. Merkki räjähtää. Joo, tulee. Hansu varo vähän. Puolitin. Vahtivahit ja öljyt päällä. Sitten puolittaa ensin agrot ja sitten kerää helvetisti agrot. Vahtivahti päälle ja tapataan ensimmäinen pennu keskellä. Lähdetään. Hyvä, liikutaan etelään. Tai etelä, joo. High Elixir antaa ainakin ihan hyvin manaa, jos kiinnostuu. Paljon se antaa? 800. Okei, okay, HQ. Ja sä oot mennyt pois äkkiä. Cindy Diamondbackkää suosiolla, ei kun näe. Olen tarpeeksi napii. Ehkä! Muistakaa Sardinian kaveri. Alla. Sieltä linslaana. Hyvä viimeinen pennu alas. Manatilannekin mulle hyvä tällä hetkellä, ettei mitään hätää. Sindille voi paiskaa vähän. Mä voin paiskaa Sindille itseasiassa. Mä voin Blue Sindin just takas. Vahtivahde pois. Mä voin mennä sinne Foundationiin sitten seisomaan. Ja uusia Toad Oilia, jos vaan tulee merkki. Kiitoksia Toad Oilin muistutuksesta. Tuokaa mulle merkki tänne Sindin viereen. Lätäkkö. Lätäkkö. Missä on lätäkkö tossa? Mä ahsa. Minä oon. Revelation tulee lätäkkö. Tää huutaa merkistä sitten kun se pitää. Merkki räjähtää seuraavana. Eikö? En muista enää. Muistaakseni joo. Se on merkki, sen jälkeen tulee Flames of Revelation. Sinne pitää nähdä, jos saa lintumerkki. Oi, sori. On pistää. Räjähtää. On, mulla on nappula. Ja sitten tulee Raidi AOE, Sindillä on lintu.
Cindy. Heittäkää Lucidi ja Adlesi, joku Adlesi bossi. Raidi AOE. Joo, ei tässä tule. Flames of Reapert, joo. Voisin silti heittää, kun niitä on. Heitin Adlen. Mä myös heitin Adlen. 67 vaikka. Fountain. Meneks? Mä voin vaikka mennä, jos on mulla hän. Mulle voi heittää. Mä oon. Joko kamanaa sit mulle sille ja passit on. Pasotto puolitti. Revelations. Pasotto niin kuka tarvii manaa? Ainakin Cindy. Ota Cindy manaa. Mä voin ottaa kans periaatteessa. Joo, heittäkää mulle. Kulkee takas keskelle hiilien varten. Kohta muuten sitten tulee se. Merkkinä jättää. Joo, kohta lähtee... Joo. Ja bossi lähtee kohta sitten, niin ottakaa vähän omia suuntia. Ja minkään silleen, että ette sitten teuvasta... Ja mahtivahdit päälle vaan suosiolla. Juu, ups, kyllä. Ups, tätä saattaa olla. Tääkin ei. Flames of Rebirth ja bossi lähtee helvettiin. Kyllä, ottakaa omat suunnat. Ja varokaa. Mahtivahti vaan päälle. Ettekö tässä pitäis hiilata tossa? Tää vähän hiiliä tää. Kaikki heittää itselleen vaan hiiliä, se mukaan. Juu. Sitten vaan mahtivahit pois. Sitten tulee muistaakseni Foundays. Uutta. Alkaa alustava Fountaini Revelation. Pasut ole manaa. Menen. Mene. Joo, on. Päästäkää. Revelation. Sillä HP, että... Joo, tippuu ne buffi just sen kuntti ennen kuin minä olisin räjähtynyt. Tulee Sintiin, tulee yksi. Charki. Mä vähän käännän. Merkki räjähtää. Miten manat riittää merkki? Vastuu. On manaa kyllä vielä kahteen merkkiä aina. Diamondia päälle vaan. Flames of Rebirth ja alkaa alusta. Pasoto puolitti. Kahdeksan, niin aletaan räjähtää, että pelataan vaan fiksusti tää. Joo. Bounttaini. Bounttaini ensi alas. Kun se ei soo sisään. Mä menen. Menen. Sen pitää aimentaa. Päästäkää. Hiiliä Sindille. Sindille hiili. Mä hilaan. Nyt vaan alkaa räjähtelee. Sindi heittää taikatrekin sisään. Mä en räjähdä vielä, koska mulla tulee merkki kohta, niin se lähtee randomisti ja räjähtää gruppiin, niin se on hyvä. Kirves vartta se. Sindi kuoli. Eleppo! Yes! Eleppo! Arkku aukasti. No, avatkaan se toinenkin. Eleppo! Vaatia niin edelleen. Kato takkipykät. Koppoi.